Mä oon meidän perheyrityksen toinen puolikas ja yhdessä puolison kanssa sitten tätä Santa Claus Arctic World-kompleksia pyöritämme ja vierailemme elämyksiä tuotamme. Ja nyt viime vuonna 2016 avattiin Santorin yhteyteen Arctic Treehouse Hotelli, mutta sen lisäksi meillä on pieni metsäkylpylä ja sitten meillä on semmoinen joulupukin salainen metsä, jossa sijaitsee joulupukin joulun komentokeskus. Elämyksellisyys on aitoutta, elämyksellisyys on paikallisuutta ja elämyksellisyys on myös rehellisyyttä. Ne meidän vieraat tulee tänne katsomaan Suomea tai Lappia meidän tapauksessa useimmiten ja heillä on tietty mielikuva siitä, että mitä se Lappi heille on. Sitä kannattaa miettiä ja mennä sen vieraan asemaan ja vieraan saappaisiin. Se täytyy tietää ja yrittää tuntea ne omien vieraiden tarpeet ja odotukset. Sillä pääsee pitkälle. Se, että joku asia on meille itsestäänselvyys, niin se voi myös toisinpäin olla sille asiakkaalle ja vieraalle todellinen elämys. Me ei koskaan taata elämystä meidän asiakkaalle. Me vain teemme sen äärimmäisen mahdolliseksi. Eli me varmistamme sen, että ne elämyksen tuottamisen elementit on kohdallaan, jolloin se on todella todennäköistä, että sitten meidän vieraat kokee sen elämyksen. Koira isäntä emäntä tuntee kaikki koirat nimeltä ja poroilla on nimet. Ja meidän taksin kuljettaja näkee vaivaa, että hän, jos hän saa etukäteen tietää, niin hän opettelee sitten vieraiden nimet. Ja tämmöisistä pienistä asioista se koostuu. Myöskin näkyy meidän markkinoinnin sillä tavalla, että me panostamme valtavasti kuviin. Ikäisellä kuvalla viestitään niitä tunnetiloja ja vedotaan siihen vieraan haluun tulla tapaamaan se oikea joulupukki tai tulla kokemaan se oikea saunaelämys. Elämyshän itsessään on siis positiivinen muistijälki, joka parhaassa tapauksessa se asiakas tai vieras muistaa sen ikänsä ja todennäköisesti muuttaa sen vieraan katsontakantaa johonkin asiaan myöskin loppujen.